Dataset 2024 projekti lähti käyntiin mun Turun taideakatemian mastertutkinnon aikana, kun mä kiinnostuin hankkeesta, jossa oli tutkittu suomalaisen metsämaiseman katoa tekoälyn avulla. Tämä oli semmoinen niin kuin starting point projektille. Mun opintojen aikana mun tarvi saada joku työpaikka ja mä pääsin kesätöihin suomalaiselle kaasuyhtiölle, jossa mun tehtävänä oli tarkistaa kaasulinjaston tämmöisiä niin kuin huomiotolppia ja niiden kondista ja sitten myöskin tehdä semmoisia erilaisia mittauksia. Ja se tarkoitti sitä, että mä kävelin Uudenmaan alueella satoja kilometriä kesän aikana semmoisessa maastossa, jossa mun täytyy siis todella rämpiä aivan umpimetsää tai umpiheinikkoa. Vitun vaikea kulkea, kun nää kietoutuu saatana näihin jalkoihin. Kuumalla kesäsäällä tai sateella, että ei ollut väliä mikä se sää oli. Mutta mä tein mielelläni sen työn 11 euron tuntipalkalla, koska mä sain samalla myös valokuvata sitä luontoa. Ja mulla oli siinä kohtaa niin kuin halu myöskin kehittyä taiteilijana teknisesti. Ja mä halusin kouluttaa tekoälyä niin kuin mun omilla valokuvillani ja samalla tutkia sitä niin kuin luonnon uusiutumiskykyä ja vähän semmoisesta näkökulmasta, että kuinka me ihmiset tavallaan yritetään hallita hirveästi luontoa ja me yritetään kovasti sitä pelastaa. Siinä ei ole niin kuin mitään väärää, mutta mun maailmankatsomuksen mukaan luonto kyllä pitää itsestään huolen, että se lopulta ajaa kyllä ihmisen ja tekoälynkin yli. Mä halusin niin kuin liittää tämän ajatuksen tähän konseptiin sitten näyttelyssä, mihin mä olin sitten tulostanut näitä mun lopullisia kuvia 2700 valokuvalla koulutetulla datasetilla. Mä olin sitten niin kuin Stable Diffusionin mallia kouluttanut LoRAn avulla ja Dreambootilla ja Helsingin kulttuurikeskus Vuotalossa, jossa meillä oli todellisuuksia realities-näyttely, ryhmänäyttely. Ja mä olin installoinut sitten semmoisen kasvihuoneen. Ja sitten mä vedostin ne kuvat siemenpaperille ja sitten mä myöskin niin kun kostutin niitä tässä ensin kotona, jonka jälkeen sitten mä myöskin hoidin sitä kasvihuonetta koko sen näyttelyn ajan niin, että sitten lopulta se kasvihuone kasvoi kasveja ja niistä joistakin töistä myös kasvoi kasveja ja näin mä halusin sen idean siitä, kuinka se luonto lopulta ottaa vallan tekoälystä tuoda esille. Eipä tässä, tää on pikkusen kuivahtanut, mutta sitten täällä on kuitenkin semmosia vähän niin kuin näyttäisi uusia versioja kanssa. Sitten lopuksi me haudattiin ton näyttelyn työt Vuosaaren huipulle, joka on lähellä tätä näyttelytilaa ja hautasimme työt mun tyttären ja mun lähes 12 vuotta vanhan koiran kanssa. Ja jotenkin se, että me haudattiin ne työt tämmöiselle vanhalle jätemäelle, jotenkin vielä on kruunu siihen kokonaisuuteen siitä, että todella se luonto ottaa vallan.